Ja tässä kunnon mies työmatkapyöräilyajatuksia. Tänään menomatkalla 15 kilometrillä leikki taittu 32 minuutissa. Ja jostakin mä oon kuullut tai lukenut tai jotain, että puoli tuntia liikuntaa riittäisi nostattaa kuntoon ja pitää sitä ainakin yllä. Ja nyt kun mä vedän edestakaisin, mulla tuli tunti liikuntaa, niin ja mä luulen, että se tämän päivän osalta riittää, jos mä vedän fillarilla mennen tulle niin paljon kuin ikinä jaksaa. No tää on tää hieno pyörä, tää uusi pyörä, niin tänään ei yksikään mummu eikä ripakinttu mennyt ohi. Ainoastaan yksi urheilija polkas, en saanut kiinni vaikka yritin, mutta huomaa, että kunto nousee kohiste ja tää on hemmetin kiva tää työmatkapyöräily. Ei oo sattunut vielä sadepäivää, kaikki ollut tällaisia aurinkoisia mukavia päiviä. Mikä sen kivempi kuin kohottaa kuntoa tälleen hyötyliikkumalla. Näillä mennään.